jalkapallo taas täällä ja tämä on viisi eri tapaa harhauttaa ja ensimmäisenä on tapa nuuri. Ai! Keltainen kortti, syy filmaus. Sinä! Ai! Punainen kortti, syy filmaus. Okei, toinen tapa, joka ei osaa. Se löi mua! Keltainen kortti, filmaus. Kolmas tapa. Kolmas tapa. Uukkala. Uukkala. Ihan unille. Unille. Jou! Paitsi jo. Maalia ei hyväksytä. No mikä sä oot? Eihän mä syöttänyt kellekään. No se oli silti paitsi jo. Noniin. Sä olit mokea pelaajan välissä. Onks tää jo viides tapa? Neljäs pas. Mutta eikö äsken ollut neljäs? Ei, kun äsken oli kolmas. Oho, no niin, viides, ei, neljäs tapa. Leolle tapahtui laskuvirhe. Neljäs tapa, perkuri. Ah, mä pelkään palloa! Viides tapa. Se, joka menee vaan läpi. Läpi vaan! Haalan. Jalkapallo kiittää ja kuittaa.